Okay. Our subject is going to be about gardens. Ja meidän aiheemme tänä iltana ovat puutarhat. In the Bible, Ne, joista Raamatussa kerrotaan. from the Garden of Eden to the garden which is in New Jerusalem. Lähdemme liikkeelle Edenin puutarhasta ja matka päättyy sinne uuteen Jerusalemiin. So it's going to be a big leap. Eli pitkä hyppy, aikahyppy tehdään. So you already heard about me and how I am connected to the Home for Bible Translators. Kuulitte jo minusta ja miten minun työni liittyy Raamattukotiin. So I've been a guide many years in the land of Israel, Olen toiminut oppaana Israelin maassa monta vuotta and I also love the Bible. ja rakastan myös Raamattua. And each one actually accelerates the other, makes the other deeper. Ja itse asiassa kumpikin, luonto ja Raamattu, täydentää toinen toisiaan ja nostaa kiinnostusta toinen toisiinsa. The Bible enhances my knowledge of the land, and the land enhances my knowledge of the Bible. Raamattu antaa minulle lisää tietoa luonnosta ja luonto taas antaa minulle lisää ymmärrystä Raamatusta. And there is a third thing that is very, very important, and those are the Bible translators. Ja sitten on kolmas asia, joka on hyvin tärkeä tässä, eli Raamatun kääntäjät. Because they challenge me to learn even more. Koska he haastavat minua jatkuvasti oppimaan lisää. And I'm very thankful to them. Ja olen heille hyvin kiitollinen. So we picked up the subject of gardens. Eli tällä kertaa sitten valitsin aiheekseni puutarhat. And do you know why this is the subject that was picked up? Ja miksi tämän aiheen valitsin? Well, Marie told me that if I come a little later, I will not find anybody here sitting in this room because you're all going to be in your gardens. Maarit sanoi minulle, että jos mä tulisin myöhemmin toukokuussa, niin ei kukaan tulisi kuuntelemaan, kun kaikki ihmiset ovat omissa puutarhoissaan töissä. Yes, I understand that. Yes, I understood that. So I came now. Sen takia mä tulin nyt sitten ennen kuin puutarhatyöt alkaa. Yes. So I would like to ask you, what do you know about gardens? Just say the first spontaneous things that come to your mind. Mainitkaapa sieltä ihan spontaanisti, mikä ensimmäinen asia tulee mieleen, kun ajattelet puutarhaa. Yes, and you're really welcome just to say yes. God loves gardens. Yes. Jumala rakastaa Yes. puutarhoja. What? Avodah, työ. Avodah, work. Yes, yes. Something else. Fruit trees, Fruit trees. What Hedelmä. else? beauty, Beauty. kauneus. Yeah. Something else. Mitä vielä? Peace, Peace. rauha. Okay. Snake in the paradise. Oh, yeah. You always have to be aware of that. Se pitää mielessä. Yes. So today we're going to deal with what is actually a garden from the Bible point of view. Ja tänään pohdimme sitä, mitä puutarha on Raamatun näkökulmasta. So you can already see what we're going to be going through today. Tästä kuvasta näkyy etukäteen vähän sitten sitä juonta, mitä tänä iltana seurataan. We'll start with the frame of the Garden of Eden on one side, Lähdemme liikkeelle Edenin puutarhasta and at the end of it is the garden in New Jerusalem. ja päädymme Uuden Jerusalemin puutarhaan. And between we have three themes that have to do with man-made gardens. Ja sitten siinä välillä on 3 tyyppisiä puutarhoja, jotka liittyvät ihmisen rakentamiin puutarhoihin. One is Ein Ganim, which is the spring-fed gardens provided by God. Yksi niistä on Ein Ganim, joka nämä tämmöiset puutarhat saavat vetensä lähteestä ja semmoista niin kuin käytetään hyväksi Jumalan luomaa luontoa. Then we are going to talk about royal gardens. Sitten puhumme kuninkaiden rakentamista puutarhoista. And then we will deal with the passion gardens, which is the Garden of Gethsemane and the Garden Tomb. Ja sitten puhumme kärsimykseen liittyvistä puutarhoista, Getsemanesta ja siitä puutarhasta, missä oli Jeesuksen hauta. So getting ready for work? Eli oletteko te valmiit työhön? Let's go. Me lähdetään liikkeelle. So before that, let's see what is the definition of a garden in the Bible. Mutta ennen sitä katsotaan, miten Raamattu määrittelee puutarhan. In the Hebrew Bible, the word for garden is gan. Hebrean kielessä puutarha merkitsevä sana on gan. Now the root of the word means a protected place, enclosed protected place. Tuo sana juuri merkitsee suljettua, suojeltua aluetta. And there is another word in the Bible for the word garden, and the name is
Pardes. Raamatussa käytetään myös toista sanaa puutarhasta, ja se on pardes. And the name Pardes comes from Persian. Ja tuo sana juontaa juurensa persian kielestä. The Persian royal garden is called Paradesa. Persian kielessä tällainen kuninkaallinen puutarha oli paradessa, And so in Hebrew, Pardes. eli hebreaksi pardes. Did I say it correctly? Almost. I said it almost correctly. Thank you. Thank you. It is still used today. Eli tänäkin päivänä Very good. sitä sanaa Interesting. käytetään Thank persian you. kielessä. Thank you very much. And now, in the Greek translation, it's called Paradesos. Ja kreikan kielessä tuo sana kääntyy muotoon paradeisos. And you have a similar word in Finnish. And what is it? Ja Suomessa on hyvin samankaltainen sana, mikä se on. Paradise, yes. Paratiisi. And you see how we traveled all the way from Persia. Ja nähdään, kuinka tuo sana matkusti sieltä persian kielestä asti Suomeen. Stopped in the Bible and continued Pysähtyi to matkalla Finland. Raamattuun ja sitten päätyi Suomeen asti. Yeah. Now, I'd like to talk about another garden, which is not a royal garden and is mentioned in the book of John, and it is called Kepos. Mutta halutaan mainita myös yhden toisen puutarhamerkityksen sanan, joka on Raamatussa, ja se on kepos, eli se on kreikan kieltä. Johannes käyttää evankeliumissaan. And Kepos just means a garden, a working garden, not something royal. Ja tuo sana kepos tarkoittaa ihan tavallista puutarhaa, missä tehdään työtä, ei mitään kuninkaallista puutarhaa. Now, yes, you already said it in Finnish, but what does it really mean in Finnish? Puutarhata. What does it actually mean? Mitä suomenkielisessä sana puutarha oikeastaan tarkoittaa? An enclosed place with trees. Suomenkielisessä tarkoittaa, tarha on tietty alue, jossa kasvaa puita. And look how it is in Mandarin, in the word yuan, but it is a square, a protected place. Ja mandarinin kielessä myös tuo kirjainmerkki on ympäröity tällaisella kehyksellä, ja sekin kuvaa sitä, että se on tällainen suojeltu, erotettu alue. No wonder the German educators decided that the place where children are brought together to learn and to be protected is called kindergarten. Ei ole ihme, siis, että saksalaiset ajattelivat, että paikka, mihin lapsia tuodaan oppimaan, niin se on kindergarten, eli lasten tarha. Now, let us go to the Garden of Eden. Are you ready? Ja nyt lähdetään liikkeelle. Edenin puutarha, oletteko valmiita? Let's go. Lähdetään liikkeelle. So, one of the interesting things about the Garden of Eden is who planted it. Mielenkiintoinen seikka Edenin puutarhassa on se, että kuka sen istutti. And it wasn't Adam, Adam ei sitä tehnyt, it is God. vaan Jumala itse. Yes. So, we never think about it because in the first chapter, God commands, Vayomel, he said, and it happened. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa kerrotaan, kuinka Jumala sanoi, hän käski ja sitten asioita tapahtui. But in the second chapter, where he forms man from dust, from earth, he also plants the Garden of Eden. Mutta sitten ensimmäisessä Mooseksen kirjan toisessa luvussa verbi muuttuu. Hän muovaa ihmisen maantomusta, sitten hän istutti sinne asioita. It means that God has a direct connection, a present connection with Adam and the earth. Ja se tarkoittaa, ja se kertoo siitä, että Jumala oli hyvin läheinen suhde Adamin kanssa ja maan kanssa. So, let's see other characteristics of the Garden of Eden. Minkälaisia muita piirteitä liittyy Edenin puutarhaan? Well, we know that it had a gate Tiedämme, and että it had siinä a oli- wall surrounding it. Tiedämme, että siinä oli portti ja sen ympärillä oli muurit. Then we read that there was a source of water that came out of the Garden of Eden, and then it was divided into 4 different rivers that irrigated the rest of the world. Ja Raamattu kertoo meille myös, että sieltä Edenistä lähti virta, joka jakautui 4 joeksi, joiden tarkoitus oli kastella koko maan piiri. What about man? What was the vocation of man in the garden? Mikä oli ihmisen tehtävä siellä Edenin puutarhassa? The Bible tells us that there were 2 things that Adam had to do, and it was to work and to guard in the garden. Ja Raamattu kertoo meille, että ihmisillä annettiin 2 tehtävää, eli työstää, viljellä ja varjella, pitää huolta puutarhasta. Now those seem to be very simple words that every farmer does. Ja ne vaikuttaa hyvin yksinkertaisista sanoilta, mitä kuka tahansa maanviljelijä tekee.
However, this is where the Bible translator has to be very careful. Mutta tämä on just sellainen kohta, jossa Raamatun kääntäjän täytyy olla tarkkana. Because the two words that are used here in the Hebrew Bible, to work and to guard, are used exactly also for what the Levites did in the tabernacle and later in the temple. Koska nämä kaksi verbiä ovat täsmälleen samat sanat, joita käytetään siitä, mitä leeviläiset ja papit tekivät temppelissä. Which means that Adam in the Garden of Eden was not just a farmer, but he was actually almost a priest in a sanctuary. Se tarkoittaa sitä, että Adam ei ollut sillä puutarhassa vaan maanviljelijä, vaan itse asiassa oli kuin pappi, joka palveli Jumalaa pyhäkössä. And then let's go back to God in the Garden of Eden. Ja mitä Jumala sitten siellä Edenin puutarhassa, minkälainen hän oli siellä, mitä hän teki? The verbs that we find in the Hebrew Bible are of being very active in the garden. Ja hebreankielisessä Raamatussa Jumalaa kuvataan hyvin aktiivisilla verbeillä. Hän toimi siellä. He formed man, Hän muovasi ihmisen. he planted, Hän istutti. and then he strolls in the garden Ja in the kerrota- afternoon breeze. Kerrotaan, että hän käyskenteli siellä iltapäivän viileydessä. This kind of very, very deep connection between man and God. Ja nuo verbit kertovat hyvin läheisestä suhteesta ihmisen ja Jumalan välillä. Now all this ends when man disobeys. Mutta kaikki tuo päättyi, kun ihminen oli tottelematon Jumalalle. So from now on, man, Adam, is sent away from the garden. Ja sen seurauksena ihminen Adam lähetettiin pois puutarhasta. The gate is now closed, Portti on nyt kiinni. although the garden is not destroyed, but he Mutta- cannot come in now. Puutarhaa ei tuhottu, mutta ihminen ei enää päässyt sinne. The cherubim, which we know were also in the tabernacle, are now going to guard the Garden of Eden. Ja nyt kerubit saivat tehtäväkseen vartioida sitä Edenin puutarhaa. And what about man? Entä ihminen? He has now to do everything by himself. Ja nyt hän joutui sitten tekemään työtä yksinään. He will plant, he will work, and he will guard. Hän joutuu istuttamaan, tekemään työtä, vartioimaan niitä peltojansa ihan yksin. But under very new conditions and very different conditions. Mutta hyvin erilaisissa olosuhteissa kuin paratiisissa. So we're now going to turn to the land of Israel Ja nyt lähdetään sitten sinne Israelin maahan. and speak about a specific type of garden that we find in the land of Israel. Ja kerro hyvin tietynlaista puutarhasta, joita Israelista löytyy. And the land of Israel is mainly mountains and hills. Israelin maassa on hyvin paljon vuoria, kukkuloita. In the fifth book of Moses, Deuteronomy, we read this is a land of hills and valleys and drinks water of the rain from heaven. Ja 5. Mooseksen kirjassa kerrotaan, kuinka siellä on vuoria ja laaksoja ja kuinka tuo maa saa kosteuden sateesta. Hän juo sateen. Now I understand that right now in Finland you're also praying to have rain. Ja täällä Suomessakin ymmärrät, että täällä on kuivaa ja täälläkin rukoillaan sadetta. But in the land of Israel, you always have to pray for rain Mutta Israelin maassa on aina rukoiltava sadetta, because we get very little rain. koska siellä sataa hyvin vähän. So how do people actually have gardens in a place that has only very little rainfall? Miten sitten sellaisessa maassa, missä sataa niin vähän, voidaan ylipäätänsä mitään puutarhoja viljellä? So let us look at those man-made terraces in the mountains. Katsotaan, minkälaisia ovat nuo ihmisen rakentamat terassit siellä Juudean vuorilla. And if you're a farmer living on those hills around Jerusalem, you will be looking at those rocks. Jos olisit maanviljelijä tuolla Juudean vuorilla ja katselisit noita kiviä, And when it rains, you can see that from the rocks, sometimes there is some water coming out. ja kun sataa, niin maanviljelijä saattaa nähdä, että sieltä jostakin kivien raosta tulee vettä. This is the typical limestone that we have in the mountains of Judah and Samaria. Ja tämä on tyypillistä kalkkikiveä, mitä löytyy sieltä Juudean ja Samarian vuorilta. So the very smart farmer knows, okay, here I can actually excavate and create a spring. Kun maanviljelijä näkee sitä vettä tihkuvan kivestä, hän viisas maanviljelijä tietää, että sieltä hän voi kaivaa kivestä, luoda sinne lähteen ja kerätä vettä. Now let us look at one of those very humble looking springs. Ja tässä on yksi esimerkki hyvin tämmöisestä yksinkertaisesta lähteestä. They were created by farmers
many, many centuries ago. Tämän on joku maanviljelijä rakentanut monia satoja vuosia sitten. And we're now going to follow that spring from the mountain all the way to the garden. Ja nyt seuraamme tuon veden matkaa sieltä vuoren laelta vuoren alas puutarhaan asti. Now, some of you have been already to Israel? Kuinka monet olette olleet Israelissa? A lot of you. Hyvin monet teistä. So, did you also visit the Hezekiah tunnel? Oletteko käyneet siellä Hiskian tunnelissa? Yes. Some of you have been there into the pool of Siloam. Olette olleet siellä Siloan lammikolla myös. Well, King Hezekiah did not invent anything new. Kuningas Hiskia ei suinkaan keksinyt mitään uutta, kun hän sen tunnelin rakensi. He actually followed the farmer. Hän seurasi näitä maanviljelijöiden esimerkkiä. From the spring, the farmer dug a tunnel in the rock. Ja sieltä lähteeltä maanviljelijä kaivoi tunnelin johtaakseen vettä sitä pitkin. And so the water streams out. Ja sitten lopulta se vesi virtaa ulos tunnelista. And comes to a pool. Ja se kerääntyy altaaksi. And here the water is being collected. Ja sinne kootaan vesi. And of course this precious water has to be very well guarded. Ja tämä vesi on kallisarvoista ja pitää vartioida hyvin. So we always find walls and sometimes towers around them. Siksi altaiden ympärillä on aina muureja, usein joku vartiotorni. And sometimes they are totally concealed. We don't even know where they are. Ja joskus ne altaat ovat täysin piilossa, ei tiedetä missä ne sijaitsevat. Now let's follow the water after it reached the pool. Ja seurataan veden matkaa sitten sieltä altaalta eteenpäin. And the water goes down by gravitation using what God provided. Ja painovoimalla vesi virtaa sitten alaspäin ja käytetään hyväksi sitä, mitä Jumala on luonut, eli sitä vuoren rinnettä. And the water continues down through the terraces, down until it reaches the garden. Ja vesi virtaa niitä pengerettyjä rinteitä pitkin alas, kunnes se päätyy puutarhaan. And here finally we see this beautifully green garden. Ja lopulta sitten lopputuloksena vesi virtaa sinne ja siellä on ihana vihreä puutarha. So of course after all this work, no wonder that a farmer will want to keep his garden protected and locked. Ja koska tähän menee niin paljon työtä, niin ei ole ihme, että maanviljelijä haluaa todella varjella sitä puutarhaansa ja lukita sen. So here we have a kind of, shall we say, a repeat of what I've just explained, from the spring on the top of the mountain all the way down to the garden, using what God provided. Tässä on hyvä havainnekuva siitä, mitä äsken kerroin, miten se vesi virtaa sieltä vuoren tai kukkulan laelta puutarhaan alas asti. Now, this kind of topography is used in the book of Song of Songs. Ja tällainen tämä maan muodostus ja tämä maan muoto hyvin tulee esiin laulujen laulussa Raamatussa. So, when you read the book of Song of Songs, which was written, assumed, or attributed to young King Solomon, ja usein sanotaan, että nuori kuningas Salomo kirjoitti laulujen laulun. and it is a song of love between the King Solomon and his beloved woman. Ja se on rakkauslaulu kuningas Salomon ja hänen rakastettunsa välillä. And she says to him, my beloved went down to his garden. Ja Morsian sanoo hänelle, rakkaani meni alas puutarhaansa. You notice, he went down to his garden. Eli sanotaan, että hän meni alas puutarhaansa. And then she follows and she says, and I went down to the walnut garden. Ja Morsian sitten seuraa häntä ja sanoo, että minä menin alas pähkinätarhaan. Again, you can see why Bible translators have to come to the land of Israel when they want to study a text like that. Ja tästä näette, minkä takia on hyvä, että Raamatun kääntäjät tulevat Israeliin, jos haluavat tutkia tällaista tekstiä. But now, King Solomon talks about his beloved. Mutta sitten kuningas Salomo kuvailee omaa rakastettuaan. Let's follow the direction that he is now taking when he talks about her. Mihin suuntaan hän kulkee, kun hän puhuu morsiamestaan? So let's read it now. Hän sanoo, olet lukittu puutarha, siskoni morsiameni, lukittu puutarha, sinetöity lähde. So his beloved woman is a garden. Hänen rakastettunsa, It's very beautiful. hän vertaa rakastettuaan puutarhaan, kaunis puutarha. And then what direction is he going? Ja mihin suuntaan hän kulkee?
He's going upwards now. Nyt hän lähtee ylöspäin. And he's going to the pool. Hän etsii sitä Closed. vesilähdettä, sitä suljettua lähdettä, sinetöityä lähdettä. And he ends up in that very humble looking cave where there is a spring. Ja hän päätyy sinne hyvin sille siihen vaatimattoman tunneliin, mistä se lähde saa alkunsa. Why is King Solomon going in this direction? Miksi kuningas Salomo kuvaa tätä matkaa tuohon suuntaan? It's because this beautiful garden wouldn't exist if there was not a spring above. Se kertoo siitä, että sitä kaunista puutarhaa ei olisi olemassakaan ilman sitä ylhäällä olevaa lähdettä. With no source, there is no garden. Ilman lähdettä ei ole puutarhaa. So, the book of Song of Songs, Solomon shows us that he knew very well the topography and he also knew very well the seasons of the land of Israel. Ja laulujen laulusta näemme, että Salomo tunsi hyvin maanpinnan muodostukset, mutta hän tunsi myös, mitä kasveja kasvaa eri vuoden aikoina. A real farmer. Hän oli todellinen viljelijä, hän ymmärsi viljelemisestä. And so he says, the winter is over, the rains are over, and then he goes, the figs form its early fruit, the pomegranate now is in blossom, and so are also the vines. Niin hän sanoi, että talvi on väistynyt ja sateet ovat ohitse, ja nyt viikunapuu tekee keväthedelmää, viiniköynnösnuput aukeaa ja granaattiomenan nuput aukeaa. Now I saw that your birch are now putting on their leaves. Ja olen täällä huomannut, että täällä koivuihin on puhkeamassa lehdet. So you all know that the beginning of May is what to expect, Ja don't siitä you? tekin tiedätte, että toukokuussa tätä voi odottaa, että koivut vihertyy. What is the time, in your opinion, that he is referring to? Mitä vuoden aikaa mahdetaan tässä elää, mistä Salomo puhuu? Any idea? Onko ymmärrystä, mikä vuoden aika Israelissa? Okay, so I'll make it easier for you. It is April. He's talking about April time. Hän puhuu huhtikuun ajasta. And this is what the land looks like. Ja tältä silloin maassa näyttää. So we have really young King Solomon acting like a farmer who knows the land. Eli nuori kuningas Salomo, hän on kuin maanviljelijä, hän tuntee maan ja tietää, mitä sillä kasvaa. But then in the garden of King Solomon, we read about other plants. Mutta sitten hän kertoo myös, mitä muita kasveja hänen puutarhassaan kasvaa. And those plants are not the local ones that I just mentioned before. Eivätkä nuo kasvit ole semmoisia Israelissa alun perin kasvaneita kasveja. Without going into the different names of the plants that are mentioned in his garden, let us look where they come from. Hän luettelee ne eri kasvit, mitä siellä kasvaa, mutta katsotaan, mistä ne ovat peräisin. So in the garden of King Solomon, we now have plants that come from the Himalaya, from India, from Sri Lanka, from Arabia, and from Africa. Eli hänen puutarhassaan kasvaa kasveja, jotka ovat Himalajalta, Intiasta, Sri Lankasta, Arabiasta, Afrikan sarvesta. So we can say that Solomon was actually a king who inhabited both worlds, the world of the farmers and the world of the big kings. Eli näemme siinä, että Salomo tunsi molemmat maailmat. Hän tunsi sen paikallisen maanviljelijän elämän ja sitten hän myös kuninkaana. Hänellä oli tämmöinen kuninkaallinen puutarha. And now we're going to turn to royal gardens. Ja nyt sitten katsotaan, minkälaisia olivat kuninkaiden puutarhat. So let's now fly over to Nineveh. You don't mind? Nyt lähdetään pienen lentomatkalle Niiniveen We välillä. are now in Nineveh and we are now seeing a wonderful garden built by King Sennacherib. Tässä on havainnekuva siitä, minkälainen puutarha oli kuningas Sanheribilla siellä Niinivessä. So Sennacherib, by the way, is the king who did not conquer Jerusalem from King Hezekiah. Hän oli kuningas, joka ei onnistunut valloittamaan Jerusalemia Hiskialta. However, in Nineveh, he built a 50 kilometers water canal. Mutta kuitenkin Niiniveen hän rakennutti 50 kilometriä pitkän vesikanavan. And what did he bring to his royal gardens? Ja mitä hän toi sinne omaan puutarhansa? He created swamps, Hän loi sinne soita, he brought reeds, istutti ruokoja and a lot of different animals that were moving around in his royal garden. ja tuotatti paljon erilaisia eläimiä sinne omaan puutarhansa. Now let's turn to his grandson, Ashurbanipal. Ja sitten hänen pojanpoikansa Assurbanipal.
And in one of the panels of the palace of this king, this is what we see. Ja kaivauksessa on löydetty hänen palatsinsa jäänteestä tällainen seinäpaneeli. So we can see here the king sitting on a royal bed. Ja siinä kuvataan, kuinka kuningas istuu siellä, lepäilee vuoteellaan. His wife sitting opposite him. Ja vaimo siinä istuu häntä vastapäätä. Above, we have a kind of a booth made of vines of grapes Ja heidän yläpuolella näkyy viiniköynnöksiä. that don't usually grow in Nineveh. Ja niitä ei kasva Niinivessä. There are some musicians that make it sound so nice for them both. Ja siellä muusikot viihdyttävät heitä. But if you look carefully on the far left, look what is hanging from one of the trees. Mutta jos katsotte tarkkaan tuonne vasemmalle puolelle, näette mitä sieltä puusta riippuu. This is a victory trophy. Siellä on kuninkaan voittosaalis, Which is the skull of his enemy. eli hänen vihollisensa pää, So- tai pääkallo. So this is what Ashurbanipal says. Ja näin Ashurbanipal sanoo. Trees from every conquered country. Keräsin puita kaikista valloittamastani maista. I collected them and had them planted in my garden. Keräsin niitä ja ne istutettiin minun puutarhaani. So we've now moved a long way from the Garden of Eden, haven't we? Ja nyt ollaan jo kaukana sieltä Edenin puutarhasta. This is now the king's power. Ja tällainen puutarha niin kuin ilmentää kuninkaan valtaa. And look what King Solomon says. Ja mitä kuningas Salomo sanoo? The picture here depicts more or less Jerusalem at the time of King Solomon. Tässä on havainnekuva siitä, miltä Jerusalem näytti suurin piirtein kuningas Salomon aikaan. So you can see where the Temple of Solomon was, Siellä ylhäällä on Salomonin temppeli, Mount of Olives opposite, Öljymäki sitä vastapäätä, the Kidron Valley down at the Kidonin laakso bottom, siinä välissä and a big pool, ja suuri allas siellä laaksossa. more or less the pool of Siloam of today. Vastaa suurin piirtein tätä Siloan lammikkoa, mikä siellä tänä päivänä löytyy. And next to it are the king's garden. Ja sen vieressä sitten olivat ne kuninkaan puutarhat. Now please remember this picture because we are going to talk about the king's garden later on. Ja muistakaa tämä kuva mielessäni, koska myöhemmin puhumme vielä tästä kuninkaan puutarhasta. King Solomon became an old wise man. Ja Salomo kun vanheni, niin hänestä tuli viisas mies. And look what he says as an old man in the book of Ja Ecclesiastes. katsokaa, mitä hän sanoo saarnaan kirjassa. Hän on jo vanha mies ja näin hän sanoo, minä ryhdyin suuriin töihin ja rakensin itselleni taloja, istutin viinitarhoja, tein itselleni puutarhoja ja puistoja, tein itselleni lammikoita kastellakseni ja vedellä metsikön puita. 3 times he says, asitili. 3 kertaa hän sanoi, että minä tein itselleni. Yeah. So, he is a royal king, isn't he? Hän on kuningas. Here we can see more or less the picture how it would look today if you want to see exactly where the king's garden is, right at the bottom right-hand side. Siinä on tämän päivän Jerusalemista suurin piirtein näkee, missä se lammikko on ollut ja millä alueella puutarhat olivat. But if you remember, the book of Ecclesiastes begins with the word vanity. Mutta muistat, että saarnaajan kirja alkaa sanoen turhuutta. So after he says 3 times asitili, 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 he then says, Vehine hakol hevel ureut ruach. Ja sanottuaan 3 kertaa tein itselleni, hän toteaa, että kaikki oli turhuutta ja tuulen tavoittelua. So he has some wisdom in what he says. Eli hän oli oppinut viisautta. And we would like to find out about that wisdom now. Ja nyt vähän katsotaan, mitä se viisaus oli. So in order to do that, we're going to go into real royal gardens in the land of Israel. Ja tarkastelemme vähän todellisia kuninkaallisia puutarhoja, mitä Israelin maasta on löydetty tai on kaivauksessa ymmärretty, mitä siellä on ollut. So we are traveling a little bit. Lähdetään Again. pienelle matkalle. And we are now in Ramat Rachel. Ja nyt ollaan Ramat Rahelissa. Has anybody been to Kibbutz Ramat Onko Rachel? kukaan teistä käynyt Kibbutz Ramat Rahelissa? It is not far from Jerusalem Se sijaitsee lähellä Jerusalemia and not far from Bethlehem. ja aika lähellä Betlehemiä. Sits on a high hill
overlooking Jerusalem. Se sijaitsee korkealla kukkulalla, josta näkyy Jerusalemiin. It was chosen by the kings of Judah as a kind of administrative center. Juudan kuninkaat valitsivat sen paikaksi, johon he perustivat tämmöisen hallintokeskuksensa. And we see that from some very luxurious type of stones that were found, part of palaces of the kings Judah, which you can see on the left side of the slide. Ja vasemmalla näkyy kaivauksessa löytyneitä palatsien koristeita, Juudan kuninkaiden palatseista. However, after the time of the kings of Judah came others and settled there. Mutta Juudan kuninkaiden jälkeen tuli muita hallitsijoita sinne. So there are Assyrians, Babylonians, and Persians. Assyrialaiset, babylonilaiset ja persialaiset. And the Persian governor decided to make it into something fantastic, Ja persialainen hallitsija päätti sitten rakentaa sen jotakin aivan fantastista. to have a paradise there. Hän rakentaa sinne oman paratiisinsa. And we can see here some angle of a palace and a garden that he built in Ramat Rachel. Tässä havainekuva vähän siitä, minkä tyyppinen palatsi, mitä hän sinne rakensi Ramat Racheliin. But Ramat Rachel has not even one spring in it. Mutta Ramat Rachelissa ei ole ainoatakaan lähdettä. It is in an arid area. Se sijaitsee hyvin kuivalla alueella. It is rocky and has no soil whatsoever. Ja se on pelkkää kiveä ja kalliota, ei sillä ollut mitään maata, missä mitään kasvattaa. Yet this is what the governor wants and he will get it. Mutta kuitenkin, koska hän oli hallitsija, hän käski, että tämä tehdään ja se tehtiin. So if there is no rain, let's build big pools and aqueducts and tunnels and canals and bring the water to Ramat Rachel. Koska sadetta ei ollut, niin sitten rakennettiin suuria altaita ja sitten tämmöisiä kanavia pitkin johdettiin sadevedet näihin altaisiin. This is what one of the pools looks like today. Ja tässä on kaivauksessa löydettyjä altaita sieltä. Not very impressive, I should say. Ei kovin kummoselta näytä. So, and another thing that we see here, we see that the rock has been chiseled flat. Ja siellä tässä kaivauksessa nähtiin myös, että siellä on se kallioperä hakattu tasaiseksi. This is not a problem that you have in Finland, but we do because we have a lot of hills. Suomessa ei ole tämmöistä ongelmaa, mutta meillä on, koska meillä on niin paljon kukkuloita ja vuoria. And because there is no soil on the top, he brought soil, the governor. Koska siellä kukkulalla ei ollut maata, missä kasvattaa mitään, sitä maata tuotiin muualta. And the result is the garden. Ja lopputulos oli upea puutarha. And you can see here all different kind of plants that grow in this garden. Ja siinä näkyy, minkälaisia erilaisia kasveja siellä puutarhassa kasvoi. Some of the plants are local, Jotkut niistä ovat hyvin kotoperäisiä, oman maan kasveja, but some are brought from very far away. mutta jotkut oli tuotu sinne hyvin kaukaa. And you're probably wondering, how can we know what was there if it looks like a ruin today? Ehkä te mietitte, että mistä voidaan tänä päivänä tietää, miten siellä kasvaa, kun siellä on pelkkä raunio jäljellä. Let's return back to the pool. Mutta katsotaanpa vielä tätä allasta. Archaeologists scraped a little bit of the plaster of the pool and analyzed it under a microscope. Arkeologit raaputtivat tuota laastia tuon altaan reunoilta ja sitten mikroskoopissa tutkivat sitä. And what they found is pollen. Ja sieltä löytyy siitepölyä, eri kasvien siitepölyä. Pollen can outlive many years, many centuries. Ja siitepöly säilyy vuosisatoja. And each plant has a pollen that looks different under the microscope. Ja mikroskoopissa voidaan nähdä, että jokaisella kasvilla on erilainen siitepöly. By pollen analysis, the archaeologists could actually know exactly what kind of plants were in that garden. Ja analysoimalla siitepölyä arkeologi voi ymmärtää, minkälaisia kasveja siellä kasvoi. And I'd like to mention two of them. Ja mainitsen vain kaksi niistä. One of them comes from Persia. Yksi niistä tulee Persiasta, It is called the Persian walnut, eli persialainen jalopähkinä. mentioned in the Song of Songs. Ja se mainitaan laulujen laulussa. And the other one, I'm asking you if you've ever seen a fruit like this. Ja toinen hedelmä, oletteko Israelissa nähneet tätä hedelmää? You have seen it. Olette What is nähneet. it? Mikä se on? Se on etrog. Citron. Yes, etrog. Where did you see it? Missä sinä näit sellaisen? Feast of Tabernacles. In the Feast of Tabernacle, of course. Lehtimäisylien aikaa niitä näkee. This verse in the Bible actually tells the Jews to take 4 plants together for the Feast of Tabernacle. Tässä 3. Mooseksen kirjan lakiessa annetaan ohjeet juutalaiset, heidän tulee lehtimäisylien aikana kerätä käsiinsä 4 erilaisia kasveja.
And the Jewish people interpreted the tree of beauty to be that citron that you see right here. Ja sitten juutalaiset tulkitsivat, että tuo kaunis hedelmäpuu oli juuri tuo etrog-hedelmä. Now, the fact that they chose it is quite interesting. Ja se, että he valitsivat juuri tämän, on aika mielenkiintoinen. And also, why was it so important for the Persian governor to have this in his garden? Ja miksi oli niin tärkeää, että persialainen hallitsija toi juuri tätä kasvia sinne puutarhansa? So let's see from where this citron comes. Eli mistä tuo etrog on peräisin? It's not just any tree. Se ei ole mikä tahansa puu, It comes from the Himalaya. vaan se on peräisin aina Himalajalta asti. Tree from every conquered country. Eli hallitsija halusi tuoda puita kaikilta valloittamiltaan maista. And so the citron travels through the Himalaya, Persia, and ends in Ramat Rachel. Niin, tuo etrog kasvi sitten Himalajalta Persian kautta päätyy Ramat Rachelin kasvamaan. Here we have a typical engineered garden. Hyvin tyypillinen esimerkki siitä ihmisen insinööritaidon avulla rakentamasta puutarhasta. Now we are going to just jump a few hundred years and we come to the time of Jesus. Mennään eteenpäin muutama 100 vuotta ja tullaan Herodeksen aikaan. And yes, we have Herod the Great. Herodes suuri. Yes. So he not only engineers the garden, but he's going to engineer landscape. Hän ei ainoastaan sitten puutarhoja rakentanut, vaan hän muokkasi kokonaista maaperää ja maisemaa. And he wasn't just a builder, but he was also an imperial gardener. Hän ei ollut vain rakentaja, hän oli myös tällainen hyvin kuninkaallinen puutarhuri. Hän rakasti puutarhoja. We're going to talk about two of his gardens. Ja käsittelemme nyt kahta hänen puutarhoistaan. One is in Caesarea Maritima. Toinen yksi niistä on Caesarea Maritima. Have you been to Caesarea by the sea? Oletteko käyneet Caesareassa siellä meren rannalla? A beautiful place. Hyvin kaunis paikka. Yes. And we can see here the reconstruction of the city at the time of King Herod. Ja tuossa havainnekuvassa näkyy, minkälainen se Herodeksen aikainen kaupunki on ollut. There is a theater, a horse race track, Se oli amfiteatteri ja hevosten ravirata, kilparata. and a little peninsula coming out. Ja pieni niemeke työntyi mereen. On that little peninsula, Herod the Great decides this is where my private palace is going to be. Ja juuri siihen niemeen Herodes suuri päättää, että sinne minä palatsini rakennan. Not an easy project at all to build a palace right there. Ei ollenkaan helppo projekti siihen rakentaa. Let's have a closer look at it. Ja miltä se palatsi näytti? Those who've been to Caesarea may have been told by their guide that maybe it could be that Paul was trialed in Caesarea in one of the rooms that we see over here by the garden. Kesareassa opas on saattanut kertoa, että ehkä juuri näissä Herodeksen palatseissa tänne tuotiin apostoli Paavali, jonka hänet vietiin Roomaan. Yeah. Now, let's look at the palace. Katsotaan, minkälainen se palatsi oli. One part has a pool. Siellä yhdessä osassa oli vesiallas. What kind of water is there in this pool? Minkälaista vettä siellä oli? Well, you can say the water from the sea. The Voisi salt kuvitella, water. että siellä on suolaista merivettä. No way. Mutta ei King vain. Herod is going to have fresh water. Kuningas Herodes halusi sinne makeaa vettä. And where does the water come from? Ja mistä hän sen toi sinne? From the mountains of Carmel with a canal and aqueduct. Aina Karmelvuorelta asti hän rakennutti akveduktin, eli tämmöisen vesikanavan. And now let us look at the garden. Ja mitä hänen puutarhassaan kasvoi? The garden has all kind of plants that don't really grow in Caesarea. Siellä oli monenlaisia kasveja, mitä Kesareassa luonnostaan ei kasva. We have cypresses and pines, Sypressejä, mäntyjä, olives and roses, oliiveja, ruusuja and even a chestnut. ja jopa kastanjapuita. Now, pollen analysis, of course. Ja kaikki tämä on saatu selville tutkimalla siitepölyjä. I have never seen a chestnut in Israel. En ole koskaan nähnyt kastanjapuuta Israelissa. So what is actually King Herod doing here? Ja minkä takia tämmöisen palatsin Herodes rakensi ja tämmöisen puutarhan? He decides to build a garden exactly as you see in Rome. Hän halusi rakennuttaa täsmälleen samanlaisen huvilan, minkälaisia hän oli nähnyt Roomassa. He wanted to say to the visitors who came from Rome, look at me, I can do it just as good as you can. Hän halusi pröystellä Roomasta tulevien silmissä, että mähän voi rakentaa tänne ihan samanlaisen huvilan kuin teillä on siellä Roomassa. However, we have to take into consideration that not only the climate is not the climate for those plants,
Ja täytyy kuitenkin ottaa huomioon, että ilmasto ei ole suinkaan sopiva tällaisille kasveille. But think about a wind that comes with the salty water that all the time just go and drown those plants. Ja sen lisäksi myös mereltä tuli koko ajan suolaista vettä, joka vahingoitti noita puita ja To kasveja. be Herod's gardener was not very easy. Ei ollut helppoa olla Herodeksen puutarhuri. Now we'll turn to another of his gardens. Ja toinen hänen puutarhaprojekteistaan. And here we have a place where Herod wanted to immortalize himself. Ja tässä paikka, jonne Herodes halusi ikään kuin luoda kuolemattoman nimen itselleen. He looked for a mountain. Hän etsi vuorta, He didn't find one, mutta ei löytänyt sellaista. so he built one. Niin hän rakensi itselleen vuoren. This is a perfect cone that we have Hän here. rakensi hyvin täydellisen muotoisen vuoren. And where is it located? Ja missä se sijaitsee? You can see Herodium not far from Jerusalem. Herodym on itse asiassa aika lähellä Jerusalemia. The amount of rainfall is about 100 millimeters. Tuolla seudulla noin 100 millimetriä vuodessa. So we are already in the Judean desert, Eli ollaan jo Juudean autiomaan puolella. but you could see it from Jerusalem. Mutta tuo paikka näkyy Jerusalemista asti. Herod could see Jerusalem, and Jerusalem could see Herod. Herod saattoi nähdä Jerusalemin sieltä, ja Jerusalemista saatettiin nähdä tämä hänen vuorensa. So let's see what he did in Herodium, named after himself. Ja mitä hän teki Herodymissa? Hän antoi sille nimen itsensä mukaan. At the bottom part, we have a big garden and a huge pool of water. Hänellä oli iso puutarha, siellä iso vesiallas. Again, the water came from somewhere near Bethlehem. Jostakin Betlehemistä sinne johdettiin vesi. Then we have a fortress on top of the cone, Ja siellä hänen luomansa vuoren huipulla oli and there was also a garden linnake, inside it. ja sen linnakkeen sisällä oli puutarha. But let us concentrate on the slope of the hill. Mutta katsotaan, mitä oli siinä vuoren rinteellä. And we can see some kind of a column coming out. Ja sieltä nousee tällainen pylväs. This is the tomb of King Herod. Se oli kuningas Herodeksen itselleen rakennuttama hauta. Herod wanted to be remembered also after he dies. Hän halusi, että hänet muistetaan myös kuoleman jälkeen. And what he created there was a green island Hän loi sinne tällaisen vihreän saarekkeen. with plants that come from the Mediterranean area, Ja sinne tuotiin kasveja koko Välimeren alueelta, have nothing to do with the desert. jotka eivät millään tavalla luontaisesti kasva siellä autiomaassa. So this is how King Herod wanted to be remembered. Ja näin hän halusi, että tämmöisestä hänet muistetaan. The truth of the matter is that King Herod was really hated. Ja totuus on se, että kaikki vihasivat kuningas Herodesta. And it is known that not a long time after his death, that garden no longer Ja existed. tiedetään, että aika pian hänen kuolemansa jälkeen tuo puutarha lyötiin laimen ja se lakkasi, se hävisi. It was short-lived and abandoned. Se ei kauaa siellä ollut ja se hylättiin. So, we've seen some of the real gardens that it can be seen or remains in the land of Israel. Eli olen kertonut joistakin puutarhasta, joiden jäännöksiä on löydetty Israelin maasta. And let's look now into 3 examples from the Bible Ja 3 esimerkkiä Raamatusta vielä kuninkaiden puutarhoista. where the garden plays a role. Ja missä puutarhalla on joku sija tarinassa. So we'll speak about King Manasseh. Ja yksi esimerkki on kuningas Manasse. King Manasseh was from the house of David, from the dynasty of David. Hän kuului Daavidin kuningassukuun. But he was regarded as one of the if not the worst kings in the kingdom of Judah. Mutta häntä pidettiin Juudan kuninkaista pahimpana. It is said that he sacrificed his firstborn son. Kerrotaan, että hän uhrasi esikoispoikansa. Jerusalem was full of blood. Jerusalemissa virtasi veri kaduilla. Now when he died, he was not buried like the rest of the kings in the tombs of all the kings that belonged to the house of David. Ja kun hän kuoli, häntä ei suinkaan haudattu sinne Juudan kuninkaallisiin hautoihin. However, he was buried as a dignified burial inside a garden. Mutta kaikesta huolimatta hän sai kunniallisen hautauksen, hänet haudattiin puutarhaan. Yeah. Now, I will now refer to another king. Ja sitten toinen kuningas. This is King Ahab, and he was a king in the kingdom of Israel. Ja Ahab, joka hallitsi Israelin
valtakunnassa. When the Bible wants to show that King Ahab was a bad king and that he abused power, he talks about a garden. Ja kun Raamatussa haluttiin tuoda esimerkki siitä, millä tavalla Ahab käytti valtaansa väärin, tuotiin esimerkiksi puutarha. I will say it very shortly what it's all about. Ja selitän hyvin lyhyesti, mistä tässä oli kysymys. So King Ahab had a palace, Hänellä oli palatsi, and not far from that there was a vineyard that belonged to a person called Naboth. ja palatsin lähellä oli viinitarha, joka kuului Naabotille. Now, when we read the Bible, we understand that a vineyard is not just any kind of plant. Ja Raamatusta ymmärrämme, että viinipuu ei ole mikä tahansa kasvi, It represents the land of Israel vaan se edustaa Israelin maata. and the attachment between God, the people, and the land. Ja yhteyttä Jumalan, kansan ja maan välillä. So you cannot just, I don't want a vineyard today, I want to have some lettuce. Niin ei hyvin kevyesti viinipuita ei revitä maasta ja sitten kylvetä jotain salaattia sijaan. And Naboth was shocked when Ahab suggested to him, please give me your vineyard because I want to have a vegetable garden. Ja siksi Naabot oli järkyttynyt, kun Ahab tuli sanomaan, että anna minulle sun viinitarha, että mä voin laittaa sinne mun puutarhan. Naboth is shocked. He said, I cannot break this covenant. Ja Naabot järkyttyi siitä, että en voi rikkoa tätä liittoa, jota viinitarha edustaa. But the wife of Ahab, she was a Phoenician princess. Mutta Ahabin vaimo oli foinikialainen prinsessa. And she says to Ahab, what do you mean? You're a king. You can do whatever you want. Hän sanoi, että Ahab, no sä olet kuningas, sä voit tehdä ihan mitä tahdot. So they built some kind of a story and Naboth is murdered. Niin sitten jonkun juonen sinne loivat ja Naabot tapettiin. And Ahab takes the vineyard and turns it into a vegetable Ja niin garden. Ahab sitten ottaa haltuunsa se viinitarha ja muuttaa sen vihannestarhaksi. What is a vegetable garden? Minkälainen on vihannestarha? You know very well. Tiedätte hyvin, minkälainen se on. It is not a vine. Se ei ole sama kuin viinipuu ja viinitarha. It is nice. Se on kyllä ihan mukava. It's a luxury. Sekin on ylellisyyttä. But it's seasonal. Mutta se menee ja tulee vuoden aikojen mukaan. So it was just for the enjoyment of the king and nothing else. Se oli vain kuninkaan omaksi iloksi, ei sillä ole mitään muuta merkitystä. This the Bible saw as a total abuse of power. Ja se oli Raamatun esimerkki siitä, miten Ahab käytti valtaansa väärin. The last example that I'd like to give you about the kings is the last king of the dynasty of David. Ja viimeinen esimerkki kuninkaista on kuningas Daavidin huoneen viimeinen kuningas. It's when the Babylonians came to Jerusalem and destroyed the temple and the city. Hän hallitsi sinä aikana, kun babylonilaiset hyökkäsivät Jerusalemia ja tuhosivat kaupungin ja temppelin. And the last king of Judah, what did he do? Mitä Juudan viimeinen kuningas teki? He tried to escape. Hän yritti paeta. And how did he escape? Ja miten? Through his royal garden. Oman kuninkaallisen puutarhansa kautta. So from that garden, supposed to show the power, the king is being exiled and humiliated and brought to Babylon. Ja sen puutarhan kautta, jonka tarkoitus oli oikein esitellä kuninkaan valtaa, hän joutuikin maanpakoon ja lopulta hänet vietiin pakkosiirtolaisuuteen. With this in mind, we can now see the words of Solomon. Ja tämän kaiken valossa voidaan nähdä, mitä Salomo sanoi. Kaikki on turhuutta ja tuulen tavoittelua. And we can understand why all this greatness is actually vanity when it does not stand with what God actually provided. Voimme ymmärtää, että se oli kaikki turhuutta sen takia, että ei tehty työtä sen mukaan, mitä Jumalalta saatiin, vaan ihmismielen mukaan. The garden, the spring-fed garden, is a garden that was really saying, God, you provide and we will do. Ja lähdepuutarha puhuu siitä, että ihminen ajattelee, että mitä Jumala antaa, niin me käytämme sitä ja toimimme sen mukaan. The royal garden is a garden to show the powerful king. Ja kuninkaallisen puutarhan tarkoitus oli osoittaa kuninkaan mahtia. Who doesn't have to obey anybody. Ja kuninkaan ei tarvitse kuunnella ketään. So now we'll take a bit of a pause. Ja nyt pieni hengähdys. And we will turn to the two gardens that are mentioned in the book of John.
Ja mennään niihin 2 puutarhaan, joista Johannes kirjoittaa evankeliumissaan. And the two gardens actually frame the story of Jesus in the last few hours. Ja nämä puutarhat liittyvät Jeesuksen elämän viimeisiin tunteihin. More or less, we have two gardens that are mentioned with about 36 hours apart. Ja näiden puutarhojen tapahtumien välillä näissä puutarhoissa on noin 38 tuntia. And how far are they from one another? Miten kaukana ne ovat toinen toisistaan? Not even a kilometer. Ei edes kilometriä ole niiden välillä. Yet John insists that those are gardens. Ja kuitenkin Johannes sanoi, että ne olivat puutarhoja. It evokes something in our mind. Ja meidän mieleen tulee siitä joku tietty mielikuva. So the first garden is the one that you can see on the left, Ensimmäinen puutarha on tuo vasemmalla oleva, known as the Garden of Gethsemane. Getsemaanen puutarha. What was it? Mikä se oli? A garden with olive trees, Se oli puutarha, missä kasvatettiin oliivipuita. a garden where there was an olive press that produced olive oil. Siellä oli öljyn puristi, näistä oliveista puristettiin öljyä. It was a garden that was very close to the Kidron Valley and probably overlooking the temple. Se sijaitsi hyvin lähellä Kidronin laaksoa, sieltä varmasti näkyi temppeliin. Another garden, which is here on the right-hand Ja side, toinen puutarha, josta on havainnekuva tässä oikealla. is a garden that was outside the city Ja walls. tällaisia puutarhoja sijaitsi kaupungin muurien ulkopuolella. It was a garden probably of a wealthy man Se oli todennäköisesti rikkaan miehen puutarha. because he owned a garden. Hän omisti puutarhan. And in the garden, he actually hewed a cave, Ja siihen puutarhaan hän oli hakkauttanut luolan, which was supposed to be a cave where he could bury his family members in a dignified way. ja hän oli valmistanut sen itseään ja omaisia varten, että siellä omaiset ja kaikki saavat kunniallisen hautauksen. This is the garden tomb, or the garden that belonged to Joseph of Arimathea. Ja tämän tyyppinen puutarha todennäköisesti oli Joosef Arimatialaisella. Now, let's see why John insists on calling those two gardens. Miksi Johannes niin pitää tärkeänä, että hän mainitsi nämä 2 puutarhaa? When we look at the Garden of Gethsemane and think what happened there, Kun ajattelemme Getsemanen puutarhaa ja mietimme, mitä siellä tapahtui, we can see that it is exactly the opposite of what happened in the Garden of Eden. ja näemme, että se on täysin päinvastainen asia tapahtuu siellä, mitä tapahtui Edenin puutarhassa. In the Garden of Eden, Adam disobeyed. Edenissä Adam oli tottelematon Jumalan tahdolle. In the Garden of Gethsemane, Jesus obeyed Mutta Getsemanessa Jeesus oli kuuliainen and said, Father, not my will, but yours. ja siellä Jeesus sanoi, Isä, älköön tapahtuko minun tahtoni, vaan sinun. So we can see that something is now happening. Ja näemme, että täällä jotakin merkittävää tapahtuu. Now let's see what happened in the in the garden tomb. Ja mitä tapahtui sitten siellä hautapuutarhassa? Jesus, the description of Jesus' burial is of a very dignified burial. Ja siitä kertomuksesta voidaan päätellä, että Jeesus sai hyvin arvokkaan hautauksen. They put the linen around the body, Hänen ruumiinsa käärittiin käärinliinoihin all kind of spices in great, a lot of them. ja hänen ruumiinsa voideltiin erilaisin voitein. And then he's put in the cave, Sitten hänet pantiin luolaan and the stone closes on that. ja suljettiin kivellä se haudan suu. This burial was so correctly made Tämä hautaus tehtiin tarkkaan sääntöjen mukaan. that there is no wonder that Mary Magdalene, early in the morning, could not even imagine that the man whom she saw will be Jesus. Ei ole ihme, että sitten kun Maria Magdalene tulee seuraavana aamuna haudalle, että hän ei voinut kuvitellakaan, että hän näkee siellä Jeesuksen. And so it is said, she mistakenly thought he was a gardener. Ja niin sitten sanotaan, että hän erehtyi, hän luuli näkevänsä puutarhurin. Let's take away the word mistakenly. Otetaan sitten sana luuli pois, että hän vahingossa luuli Jeesusta And what puutarhuriksi. we get is she saw a gardener. Ja voimme ajatella, että hän todella näki puutarhurin. Yes. So Jesus was now the gardener. Jeesus oli nyt puutarhuri.
And he is now going to start to fulfill what was missing in the Garden of Eden. Ja hän alkaa nyt toimia, palauttaa sitä, mikä menetettiin Edenin puutarhassa. So you can read this now. Paavali kirjoittaa korinttilaiskirjassa, ensimmäisestä ihmisestä Aadamista tuli elävä olento, mutta viimeisestä Aadamista tuli eläväksi tekevä henki. Now the fulfillment is actually described in the Revelation with New Jerusalem. Here. Ja ilmestyskirjasta voimme lukea, miten kaikki sitten lopulta päättyy, miten kaikki täyttyy tämä suunnitelma. And we see that there are many elements that remind us of the Garden of Eden. Ja siellä on paljon erilaisia elementtejä, jotka muistuttaa meitä Edenin puutarhasta. So there is a river there, Siellä on joki, the river of the water of life, elämän veden virta, flowing from the throne of God and of the Lamb. joka kumpuaa Jumalan ja Karitsan valtaistuimesta. Then we have trees there, Ja siellä on puita, trees that give their fruits 12 months a year. jotka kantaa hedelmää joka kuukausi. And the leaves are for healing of all the nations. Ja sieltä elämänpuun lehdistä kansat saavat terveyden. And then there is a wall, Ja sen puutarhan ympärillä on muuri and there are gates. ja portteja. But the gates are open for everyone. Mutta ne portit ovat aina auki. So this is the fulfillment which is mentioned in Revelation. Tällä tavalla ilmestyskirja kuvaa sitä Jumalan suunnitelman toteutumista. And now, before I end, I want to ask you, do you think we are already there? Ja ennen kuin päätän tähän, haluan jättää teille kysymykset, olemmeko jo siellä? Or we are still between the two, Vai right? olemmeko edelleen näiden kahden välillä? Ollaan vähän siinä välimaastossa matkalla. Between the Garden of Eden Edenin puutarhasta and the garden in Revelation. ja tähän ilmestyskirjan puutarhaan. And so the question that we have to ask ourselves, Ja kysymys, joka meidän on syytä kysyä itseltämme, it is about our gardens. se liittyy meidän puutarhoihimme, It is also about our environment. meidän ympäristöön. How do we want to carry on? Miten me haluamme jatkaa? Are we going to carry on understanding what God provides us with? Miten ymmärrämme sen, mitä Jumala meille antaa? Like En Ganim, the Niin. spring-fed garden, Niin kuin ne lähdepuutarhat, Enganim puutarhat, nöyrässä yhteistyössä. or in this very hyper technological time that we are at, we're going to act like the emperors in the royal gardens. Vai toimimmeko tänä teknologian aikana niin kuin nuo kuninkaat omissa puutarhoissaan? So this is something that we have to reflect, just like Jesus did in the Garden of Gethsemane. Tämä on asia, jota meidän on syytä pysähtyä miettimään, ihan niin kuin Jeesus siellä Getsemanen puutarhassa. So with those thoughts, I would like to wish you happy gardening. Ja näillä ajatuksilla olisin toivottaa teille hyvää puutarhakautta. Kiitos.